pelaan äskeitä yksin vain Blexis. Joo. Mä oon yrittänyt kuulla ja mä kuolen ihan koko ajan. Ja sit täällä on joku XKLP videolla ja kattokaa mitä kamaa. Illuminat. Tussesti. Mä sain kamaa. Joo ja nää tarkittaa. Etsiä tää levis. Mulla on kohta fullit. Sori jos kuulette ton äänen, ei se oo mikään vakava ääni. Ja missäs täällä on chestejä? Missäs täällä on chestejä? Fullit minullakin jo on. Täällä on paljon chestejä. Tosta noin. Sori jos mulla ei oo mitään asiaa. Mulla ei oo mitään asiaa arvostiksi. Nyt on just heap. Nyt ei varmaan OBS lakamata, niin se toimii, mutta en mä tiedä lakaako se, en tiedä. Ei tullut. Kohta mennään ensin. Nyt mulla on taas hyvät kamat, niin kuin viimekin yritin kuvaa, niin, mutta sitten kun tuli toi häkin ne tappaa. Se suomalainen käy kuollut. No en ottaa mun sword. Tulun chesti. Ai. Ets. Ottaa tosta nuo kengät. Oli pysähtyminen. Joo, mä oon poki arroveita. Tai yksi arrovi. Kyllä ensi. Viittaa kyllä jäänyt mikä muu. Mennääs tonne. Mä en halua, että joku tulee mun selkään ja tappaa. Tää menee jo aika hyvin. Sarppi. Otetaan suplyaa. Otetaan parkourilla lisää, kun otetaan suplyaa. Mä voin saada parempaa kypärän tai chestplatea tai liakaa. Tule nyt! Suplii. Zibli. Noniin. Minnes tuli? Tonne. Tonne tuli suplii. Mä tänne shiftaamaan. Tässä voi aina niinku kääntää. Tässä. Ei kukaan kun näet tästä. Sitten venataan ja mennään ottaa. On mulla jo invi. Tosta vähän sen kamaa roskaa. Ei tuu kyllä ketä. Jaa, tuolla on joku nama.
Log. Log. Tää logaa tää peli, no joo. Ei tänään voittoa. Kiitos kun katsoitte ja tykätkää ja moro.